Sää suosi jälleen mökkelijöitä, luvassa on kaunis kesäpäivä ja poutaa on luvattu koko Suomeen. Metsäpalovaroituksia ei ole, joten juhannuskokkoja voi vapaasti polttaa omalla maalla tai maanomistajan luvalla. Ajankohtaisia tapahtumia. Perinteiset juhannustanssit, markkinat ja kesäravit järjestetään tututtuun tapaan. Tapahtumat siis riittää ympäri kyliä ja kaupunkia. Juhannusliikenne mökkipaikkakunnille jatkuu yhä ruuhkaisena. Muista varaa matkaan hyvin aikaa ja huolehditaan auton sekä kuskin kunnosta. Juhannusradio toivottaa oikein hyvää juhannusta kaikille. Seuraa ylimääräinen uutislähetys. Joukko suomalaisia radioamatöörejä on havainnut poikkeavan signaalin Suomen rajaseudulla. Signaali on aiheuttanut merkittäviä häiriöitä ympäri maata, etenkin matkapuhelin tukiasemat, radioliikenne, sähkönjakelu ja paikkatietojärjestelmät ovat kärsineet signaalin vaikutuksesta. Viranomaiset pysyttelevät vaitonaisina, mutta vakuuttelevat, että kyse ei ole mistään vakavasta ja signaaliin liittyvät ongelmat pitäisi saada ratkaistua tämän viikon aikana. Jatkamme tilanteen seuraamista ja uutisointia. Suomi on ottanut käyttöön valmiuslain ja poikkeusolojen toimivaltuuksia kerrotaan tällä hetkellä ympäri maata. Poliisi on aloittanut raja-alueen evakuoinnin ja Kaakkois-Suomen asukkaita kehotetaan siirtymään väestön suojiin. Asevoimat on perustanut alueellisia joukkoja ja kohottanut sotilaista valmiutta siirtymällä turvallisuustasoon delta. Suomen huoltovarmuus ja yhteiskunnan kriittiset toiminnot ovat merkittävän hyökkäyksen kohteena. Kansalaisia kehotetaan omavaraisuuteen ja koko Suomea koskeva ulkonaliikkumiskielto on julistettu alkavan tänä iltana. Всем внимание, доложите готовность. Передача начнется через 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3,
два, один. Первый готов. Второй готов. Третий готов. Четвертый готов. Все готовы. Начинаем передачу.